Moikka! Me ollaan siis Tolinitsin Katarina. Ja Aino. Ja tänään me vastataan kysymyksiin. Hmm. Kyllä. Hei, nopea kysymys. Mitä sulla on päällä? Tämä minun vaaleanpunainen takki, mikä on kaiken maailman jämälangoista ja sellaisista. Mm. Ja sitten kirppislangasta tehty paita. Tää on jotain puuvillaa. En tiedä. Ei ollut vyyhtiä. Ei kun pyydettä. Molemmat on esiintyneet aikaisemminkin videoilla. Kyllä. Kyllä. Ja sitten sinulla on sinun itse ompelema huivi. Mm-hmm. Tää on Nuppuprintin Keijujen kevätjuhla kankaasta. Mitenköhän päin se menee nyt? Siellä on Siellä on pupuja ja keijuja ja teekuppeja. How cute is that? Joo, ihanaa. Ja sit sulla on uusi valmistunut asia sinun siellä. Sinä olet virkannut rosetin sinne. Virkkasin pienen tällaisena. Sun hiukset on kasvanut kuvaan kyytiin. Niin, on kasvanut ihan hirveästi yhtäkkiä. Kun viime kesänä se oli 5 milliä. 5 milliä? Joo, mä leikkasin ne 5 millin terällä koneella. Joo. Ja nyt ne on noin pitkät jo. Niin. Crazy! Koska mä just katsoin Instagramista semmosen videon, missä joku oli sillai, kuvasi sitä kasvua. Ja sit silloin oli niinku, no kohta on tietysti vuosi, mutta silloin oli kasvanut hitaammin kuin sulle hiukset. Niin musta tuntuu, että mun kasvaa tosi nopeasti. Kun mä oon halunnut pitää ne lyhkäisenä, niin sit se on aina ongelma, että ne kasvaa liian nopeasti. Mut Joo. mä en tiedä mitä nyt tapahtuu. Antaa kasvaa. Antaa kasvaa. Kattellaan. Musta tuntuu hauska, että eikö se hammasta päästä vaan tohon, siis pelkästään tommoseen ponnariin virkkasit siis rusetin? Joo, mä oon nähnyt näitä jossain Instagramissa ehkä videoita, kun jotkut on tehnyt. Se on siis semmonen, molemmissa päissä on semmoset pallurat ja sit keskellä on semmonen ohkaisempi kohta. Niin sit se solmitaan vaan tommoseen tavalliseen ponnarilenkkiin. Okei. Pallurat, siis noin siivekkeet, Joo, siivekkeet. joo, ne rusetin semmoset. Joo, okei. Et ei nyt ihan pallurat ole, mutta semmoset pyöreät jutskat. Okei. Jutskat. Kyllä. Ja sit tässä ei nyt näin, mutta sit mulla on vielä tää mun tulppaanihame. Mitä on myöskin esitelty. Kyllä. Eli olet itse tehdyissä. Kyllä. Mulla on kerrankin jotain muuta kuin paskeri. Mulla on Making Sheet Happen ompelijan tekemä tällainen panta. Tää on kuin kruunu. Mä en oo käyttänyt tätä kertaakaan vielä silleen julkisesti missään, koska mä oon niin tottunut siihen, että mulla on aina paskeri tai joku hattu. Mut miksi ei vois olla tällainen pantakin? Mä mietin, että onko se liian korostava silloin. Ei, se on hyvä. Mutta se on tämmönen tosi tumman sininen. Ja sit Se on violetti melkein. No se on sellainen violetin tumman sininen raidallinen, missä on mustaa. Vähän näkyy tollain. Ja sit kun näistä, mä sanon vielä nopeasti ennen kuin mennään kysymyksiin, että kun oli näistä värianalyysijutuista puhetta. Okei, mä oon vähän rauhoittunut asian suhteen, mutta siis kun oli puhetta niinku hiusten väristä, niin okei, nyt mä katson tästä kameran ruudusta, niin te ette näe sitä, mutta täällä on mun juurikasvu. Mut se on aika lähellä tätä sun oma väri, värjättyä väriä. Mutta tästä tuli tosi musta tänne latvoihin. Niin tuli. Et jos mä tästä tuli vähän liian, mä tein itse ja värisin itse, niin valitsin semmoisen paketin, joka muistuttaisi vähän semmoista mun tummaa hiusväriä, mutta sit tuli vähän liian tumma. Niin jos mä vedän tän mustan tohon noin, niin sit erottaa vähän, että se on pikkasen tummempaa. Mut te ette nyt ehkä näe sitä, mutta mun hiukset on tosi tummat luonnostaan, niin tällä tavalla. Mut olen jatkanut väripohdiskelujani, mutta olen vähän rauhoittunut sen suhteen. Eli en ole enää nyt niin kuumeisesti pähkäillyt näitä mun omia sopivia värejä, mutta sitten on hauska kun miettii, että sitten kun lähdemme reissuun ja sitten kesällä kun olen päättänyt, että kesän lankatapahtumista saan Ainon langat siellä hyppii. Joo.
Mutta siis, että saa nostaa sit kesällä lankaa, tai tästä reissussa lankaa, niin sit, minkä väristä mä päädyin ostamaan. Mm-hmm. Niitä on ihan hyvä, että mulla on tämmönen suuntuvaihe. Ja sit hei, sä et ole esitellyt sitä koskaan ollenkaan. En olekaan koskaan ikinä. Siis tää on ihan crazy. She's crazy. Siis tää on niin hieno. Mä aloitin tämmöstä paitaa. Virkuti. Mä oon tän toisen hihan tehnyt. Täällä on tällainen hihansuu. Et tarkentiko se ollenkaan, mutta No. se on ihan sairaan hieno. Ihan superhieno. Ja siis mitä sulla on lankana? Vuonua jotakin? Joo, sitä Pentti Kampalanka. Tää oli se vaalea sinivihreä. Vai mikäköhän se oli? Oliko se sinivihreä? No, se väri. Mm. Somaväri. Mm-hmm. Niin tulee hieno paita sulle kuule siitä. Kyllä. Ja se on vähän niinku sun oma design. Mm-hmm. Vähän niinku. Vähän niinku. Wow. Mä en oo ihan varma, millainen tosta helmassa tulee. Et jatkanko mä sitä vielä mekoksi asti vai mitä tästä tulee. Mulla olisi vielä, kun tähän yhteen hihaan meni yksi vyyhti, niin mulla on tää nyt varattu tähän toiseen hihaan. Ja sitten mulla on sen jälkeen vielä 2 vyyhtiä. Niin sit sä voit tehdä niin pitkän kuin tulee. Niin. Okei. Ja sitten voin jopa ostaa sitä lisää, jos haluan tehdä sitä pitkän. Mutta katsotaan. Totta. Ois aika hieno mekkokin. Olisiko? Olis. Mm-hmm. Wow. Olet taitava. Mm. Mä oon nyt innostunut virkkaamisesta pitkästä aikaa. Ahaa. Joo. No kiva. Mm. Kyllä. No mutta jatketaan kysymyksiin. Ja kiitos kaikista kysymyksistä, joita tuli siis siihen. Siitä on jo muutama video sitten. Tuntuu, että siitä on ihan kauan aikaa, kun kysyttiin niitä. Mutta nyt vihdoin kakkososa tälle meidän kysymysvideolle. Ja mä oon kerännyt tähän mun iPadille. Ja nämä on nyt vähän silleen sekalaisesti. Mä diktaattorimaisesti päätän, mistä aloitetaan. Onko tämä taas silleen, että sä saat virkata ja mä kyselen? Onko se hyvä työnjako? On, se on hyvä. Okei, hyvä. Noniin. Rakkain neulenne. Mulle varmaan rakkain on se Tuukkalan riipuspaita, Meiju Kallion paita. Meiju Kallion suunnittelemapaita. Se oli sun ensimmäinen paita. Niin, joo. Joo. Kyllä. Mm-hmm. Mitäs sulla? Olisiko tää niinku itse tekemistä vai kaikista vai? Saat päättää. En mäkö osaa päättää. Kaikki. Niin. Mm-hmm. Mä tykkään tosi paljon semmoisesta mun äidin tekemästä pitkästä villapaidasta, missä on palmikkoa tässä. Niin kuin tässä kaarrokeosassa. Ja sit musta vähän samaa sarjaa on se, minkä mä... Metsänpeitto. Niin, kyllä. Niin ne molemmat on semmosia harmaita, tumman harmaita, mikä on sinänsä outo väri, mut ne on tosi mukavia, pehmeitä, lämpimiä. Joo. Niin ehkä ne. Okei. Hyvä. Kyllä. Ja sitten kun sä sanoit nyt, että mitäs sit ne, jotka ei olisi niinku itse tehtyi, niin mulla on sellainen mun äidin tekemä puuvillalangasta tekemä mustavalkoraidallinen teepaita. Sitä mä oon käyttänyt todella paljon. Niin olet. Ne on mun rakkaimmat. Mm-hmm. Minkä taidon haluaisitte oppia toisiltanne? Mä haluaisin oppia ainoa semmoista kärsivällisyyttä ja semmoista, että pystyisi kokeilemaan uusia asioita ja olemaan sellainen kärsivällinen. Että jos mulle ei heti joku niinku suju, niin sit se saattaa jäädä, jos mä en ole niin innostunut siitä asiasta.
Mä en voi sanoa mitään semmoista niinku yksittäistä, että haluaisin oppia virkkaamaan tai muuta, koska sä oot opettanut mua virkkaamaan ja mä osaan tehdä sitä, mutta mun kärsivällisyys ei riitä siihen, että se ei tunnu niin semmoiselta selkeältä ja hyvältä kuin neulominen. Niin. Mutta siis monta voisin sanoa, mutta tää on tämmönen niinku yksi, joka mahdollistaisi niiden muiden opettelun myös. Mut mä en tiedä, onko tää nyt vähän niinku samaa sarjaa kuin kärsivällisyys. Niin, mä mietin sellaista sun sinnikkyyttä. Onks mun sinnikkyyttä? Oo. Minkä asian suhteen? Onko se nyt varmaa, että sä puhut mustaa? Oo. Oh. Et sä jaksa tikuttaa ohkasta lankaa. Aa. Jaa. Niin. Ja sellaista niin kun, mä en tiedä mistä se tulee, mitä se on. Mä kyllästyn. Ai, okei. Joo. Mut ehkä mun pitäisi vaan kokeilla. Ohkasta lankaa. Niin. Okei. En mä tiedä. En mä nyt niin hirveän paksusta langoista ole tehnyt, mutta kun sä teet paljon ohkaisemmista paitoja. Haitoja monikossa. Okei. Ja neuletakkeja ja kaikkea, niin sit... Niin. Siitä minäkin haluaisin. Okei. Joo. Eli vähän samaa asiaa. Niin. Mutta eri tavalla. Okei, joo. Eli meillä on eri asioihin eri tavalla kärsivällisyyttä. Niin. Kyllä. Mutta hei, tästä voin hypätä tällaiseen kysymykseen, että mieluummin ohutta vai paksua lankaa puikoille? Paksua. No, mulle semmoista sporttia. Siis oon tehnyt paljon kyllä fingeringin vahvuisestakin. Mut ei niinku... Mut hei, sä oot tehnyt leisvahvuisesta. Niin on, mutta isoilla puikoilla. Aha, aivan. Okei, totta. Mitä joo. mä oon tehnyt? No mä mietin jotain huiveja, jos sä oot tehnyt niinku tosi Niin ohkasta. joo, mutta mä oon tehnyt sen 5 puikoilla, Okei. 4 puikoilla. Joo. No ehkä se sit on vähän silleen, että mulle fingerin ohutta ja sulle... mikä se on se onneli paksusta? Eikö se ole aika paksua? Ei se ole niin paksuu, mutta on se vähän paksuu. Ehkä nyt niin kuin DK Aran on aika hyvä. Mäkin tykkään kyllä DKsta. Niin. Kyllä. Okei, eli siis... Mutta yleensä mä laitan aina fingeringin kaksinkertaiseksi, koska en kestä. Ai jaa. Mut mulla on myös se, että jos tulee liian kuuma, niin ei pysty olemaan siinä, jos menee olemaan jotain tosi paksua. Ellei se olisi niinku tarkoituksella tosi paksua. Joo. Kyllä. Oletteko neuloneet keskenään yhteisneulontana mitään neuletta? No me aloitettiin sitä omanlainen paita. Veera Jussila. Joo. Mutta kumpikaan ei ole tehnyt sitä valmiiksi. Mutta ehkä se on semmoinen yhteinen juttu. Joo, kyllä. Mutta siis se yhteisneulonta meni aika kovaa vauhtia, että tuli aina joka viikko muistaakseni uusi niinku osio, ja me ei pysytty siinä perässä. Sä et pysynyt aikataulullisesti, ja mä en pysynyt siinä mielessä, että siinä oli uusia asioita opeteltavana. Ja mä olin silloin vasta aloittanut neulomaan. Kyllä. Ja onks mitään muuta? Me tehtiin ne meidän mätsävät villasukat, mutta se oli semmonen, että Aino teki eka. Sitten mä päätin, että mä teen kans. Dropsin Fiestasta siis. Ja sitten me päätettiin tehdä ne sydämet kirjoissa siihen. Tai Aino silmukoi sydämet niihin. Niin ne oli semmoset, että se ei ollut varsinainen yhteisneulonta. Ja... onks muuta? Ei varmaan oo. Ei. Mä oon... Me tehtiin rusettihuivit samaan aikaan. Niin tehtiinkin. Ja me osallistuttiin Siirin, eli Siirin silmukoiden rusettihuivikaliin kyllä. Kyllä, totta. Mutta se ei ollut semmonen, että... Oliko se semmonen päätös? Että mun mielestä se oli vaan, että molemmilla oli vaan halu tehdä se. Ei ollut semmoinen, että hei, tehtäisinkö yhteisneulontana, vaan semmoinen, että haluan tehdä tämän. Joo, mäkin haluan tehdä tämän. Mutta me tehtiin sitä yhdessä, istuttiin sohvalle ja molemmat teki. Totta. Ja sitten vertailtiin huiveamme. Totta.
Kyllä. Joo. Ja Veera, kaunis Veera, on yrittänyt meitä houkutella mukaan yhteisneulonmaan sillai samistelusukkia. Eikö se ollut se Pressed Flowers, mitä te meinasitte? Mutta mä en ihan lähtenyt siihen mukaan, koska mulla on haasteita sukkien kanssa, että mä en halua lähteä niin haastavaan sukkaprojektiin nyt. Mä haluaisin kyllä tehdä ne sukat. Ja Veerahan on ostanut jo langatkin niihin sukkiin. Ja sä mietit vielä, vai onko sulla langat jo valmiina? Ei mulla ole lankoja. Mä yritin kaivaa omista varastoistani, mutta ei mulla ole semmoista Joo. ihan sellaista väriä, mihin mä olisin tyytyväinen. Joo, se oli se Amy Christophersin ohje, mistä oot tehnyt sen huivin. Ja sitten Veera teki sen kauluriasian. Ja muista Siirilläkin on se kauluriasia, missä on niitä kukkia. Mä haluaisin kyllä tehdä sitä ohjetta. Ja siis ilmaisena oli Hoppiin sivuilla se semmonen niinku pieni kolmiohuivi. Joo, missä on reunassa niitä kukkia. Niin mä mietin, että pitäisi kokeilla sitä. Mut joo. Sitten oppis sen tekniikan. Joo, kyllä. Mutta teillä on semmoinen yhteisneulonta menoissa. Mutta voisiko se olla semmoinen Pressed Flowers yhteisneulonta, että neuloisitte ne sukat ja mä neuloisin sen huivi? Joo, mitä vaan sillä kuviolla. Joo. ehkä, kyllä. Joo. Mitkä ovat teidän lempilangat? No, mä tykkään tosi paljon Vuonoen onnellista. Hei, oliko tästä puhetta jo viimeksi? Voi olla. Joo. Mutta onko siihen mitenkään merkattu, että mihin kysymyksiin me vastattiin? No kun mä mun mielestä otin pois tästä, kun mulla on tuolla alkuperäinen lista ja sit mä oon tehnyt osa 2, niin voi olla, että tässä nyt tulee toistoa. Ja voi olla, että joihinkin ei vastata, eli laittakaa sit kysymystä, jos huomaatte, että minun kysymykseni ei vastattu, koska kyse on minun epäjärjestelmällisyydestä, ei kenenkään kysymyksen jättämisestä pois. Kyllä. Mutta voi olla, että mä oon puhunut tästä muutenkin, siitä onneli-ihastuksesta. Niin. Joo. Kyllä. Mä tykkään siitä, kun se on paksuhko, mutta kuitenkin ohut. Tai että siitä tulee semmoista, siitä ei tule tönkköä eikä liian paksua. Ja sitten se on kuitenkin lämmin ja pehmeä. Ja sitten se vielä pehmenee käytössä lisää niin sitten. Kyllä. Mä en tiedä mikä mun olisi. Voinko sanoa Dropsin muskat? Voi. Se on verseroituu puuvillalankaa ja nyt kun mä oon innostunut sitten, että mitä kesäneulajuttuja tekisi, niin sitten voi kiinnostaa se. Se on vähän tylsä vastaus, mutta mä en oikeasti osaa sanoa mitään yhtä suosikki käsiväriä tai muuta. Sitten on vähän hassu, että se on tommonen Dropsin massatuotettu lanka, jonka mä nyt sanon tässä, mutta mä tykkään myös siitä Raumakarnin petuniasta, puuvillalanka. Niin, ne on ehkä ne mun mielestä tällä hetkellä. Sillai. Ne on vähän semmoset, jotka on mielen päällä nyt juuri. Voisin sanoa muutakin, mutta en mä oikein osaa sanoa, mikä olisi sellainen tietty. Joo. Tää oli vähän tämmönen tylsä vastaus, mutta mennään täällä. Joo. Inhokki-neuletekniikka tai joku, mikä ei meinaa onnistua. Voiko sanoa, että ei ole neuletekniikka, mutta mikä ei meinaa onnistua ja on vähän silleen oikein kokoisten vaatteiden tekeminen. Tai että nyt mä oon sen Semperliivin kanssa joutunut vähän purkaa, koska mulla siis tiheys vähän heitti. Ja siis se 1 tai 2 silmukkaa voi tehdä paljon, mutta kerrottakoon, että mä mittasin sen liivin, kun mä oon nyt yhdistänyt sen tähän, niin mä sain siitä aikaan 180-senttisen, 180-senttisen liivin. Ja sitten mietin sitä, että mä en kykene kyllä kaventamaan niin paljon, että mä saisin siitä 50 senttiä pois. Niin. Niin sit tää on välillä sillä lailla, että tää turhauttaa mua, kun jos ei tuu sopivaa. Ei tää kyllä ole neuletekniikkaa. Onko sulla jotain tiettyä tekniikkaa?
Sä kyllä teet ihan suvereenisti kirjonen oletta ja pitsiä ja virkkaat ja Niin. sä oot steekannut ja... En mä tiedä, mitä mä en tekisi tai mistä mä en tykkäisi. Mä eksin. No, Tää on tavallaan tekniikka, mutta tää ei ole niin semmoinen selkeä. Alhaalta ylöspäin neulominen. Siis onhan sekin tavallaan tekniikka. Että Joo. Niin, ei. Ja se liittyy siihen, että miten saa sopivan kokoisen. Niin ei. Se on mulla. Mut onko se myös sulla? Eikö? ei. Sua ei haittaa tehdä. Ei. Okei. Mut en mä yleensä tee. Okei, joo. Joo. Mutta ei mua periaatteessa haittaisi, jos olisi joku ohje, minkä mä haluaisin tehdä, mikä olisi sillä tavalla, niin ei haittaisi. Okei. Oh, joo, okei. Sori, mä keskeytin sut. No mikä olisi sulla tämmönen tekniikka? En mä tiedä. Sinä selätät minkä tahansa. Mä yritän keksiä jotain, mutta en mä nyt keksi mitään ekstra hankalaa, vaativaa ja kettumaista. Niin. Mitään hirveän monimutkaista pitsiä mä en ole jaksanut viime aikoina tehdä. Vaikka mä haluaisin ehkä, mut niin se on ehkä semmonen, että mä tykkään tehdä semmosia helppoja asioita. Viime aikoina. Niin. Sä oot tehnyt joskus. Niin. Niin. Niin se sujuu. Mutta tää on nyt semmonen, että sua ei tällä hetkellä huvita. Niin. Niin eihän se sitten periaatteessa ole sun inhokki. Ei niin. Hyväksyn vastauksen, että ei välttämättä ole nyt inhokkia. Joo. Mutta mulla on ehdottomasti se alhaalta ylöspäin. Niin, just eilen kun etsiä ohjeita Niin. ja kiukutteli, kun kaikki on alhaalta ylöspäin. No siis 2 lähinnä. Vitre Designin Skagen tee, jonka päätin purkaa. Mä puhuin tästä edellisellä videolla. Ja sitten semmonen kuin flikka. Siinä on semmosia hauskoja pystyraitoja ja halusin tehdä sen. Mutta se tehdään alhaalta ylöspäin. Ja ehkä tää juttu on siinä, että mä mittailin, niin mulla on melkein 20 senttiä eroa, siis mun vyötärön kapeimmasta kohdasta rinnan ympärykseen. Niin se tekee sen kyllä tosi haastavaksi. Et kun mä toivoisin, että se olisi semmonen niinku vähän istuva, että se niinku sit vähän kapenisi siitä. Että se... Niin. Joo. Noniin. Nyt on jauhettu tästä aiheesta. Meitsi jalka kyllä puutuu, kun mä istun tän kikkareen päällä. No ota pois. Mäkin voi ottaa. Siis me istutaan tää... Oh my god. Siis me istuttiin täällä sillain... Nyt istutaan niinku selkä suorassa ja sillain, niin mulla oli tyyny. Ja sit Ainulla oli tommonen joogablokki, näytästä vielä. Mut tässä nyt paljastuu se, että mut mä oon se persialkanen, eikö se? Niin, mä oon pidempi niinku sillai Siis, seisten. siis ehkä sentin. Niin, ehkä sentin. Mutta se, että kun me istutaan, niin mä oon näin paljon lyhyempi. Niin. Mutta onko oikeesti sit selkeä ihan suorassa? Istutaanko me samassa kohdassa? Istuuko se eteenpäin? Tai taanpäin? Onko sillä väliä? No. Siis miten voi olla? Siis sä näytät siltä, kun sä olisit mua 20 senttiä lyhyempi. Niin. Mut mulla on pidemmät koivet. Niin, ja mulla on siis se... Eikö persialkainen tarkoita sitä, että on silleen lyhytjalkainen? Joo, kai. Kato, laita jalat suoraksi. Oh. niin. Mun jalat menee melkein sen, 10 senttiä pidemmälle. Eikä mene. Meneepäs. Eikä mene. Meneepäs. Eikä mene. Mut sulla on pienemmät jalat, sit niinku sun jalkaterät, et sulla on ihan hassusti muodostunut tää. Olet aivan kummallisen muotoinen. Okei, no mut siis me ollaan nyt vähän eri mittaisia ja aina voi mennä eteenpäin. Mutta tarvitsetko nyt hirveästi kuikulla tällainen? Ei. No niin, kuinka monta eri kantapäätä osaatte neuloa ja mitkä ne ovat? Minä osaan vain yhden ja se on lappukantapää. No, lasketaanko 2, jos osaa tehdä niin kuin varpaista varteen tai varresta varpaisiin? Lasketaan. No, vähän eri, mutta... Eli siis me emme ole
kantapäähivistelijöitä? Emme. Mä teen aina samalla lailla. Teetkö? Joo. Oh. Mä en oo kokeillutkaan mitään muita. Mua kiinnostaisi kokeilla, mut mulle se niinku ei ole kiinnostus riittänyt niin pitkälle. Niin. Mutta siis kunhan kertaan Sanna, niin hänellä on, että hän kokeilee tyyliin kaikki kantapäät. Ja mä odotan sitä, että Sanna tekisi videon. He tekisivät, kunhan keritään, Tiina ja Sanna tekisivät videon, jossa he keskustelisivat kantapäistä varta vasten. Ja esimerkiksi suosittelisivat tällaiselle lappukantapää-ihmiselle seuraavaa helppoa ja mukavaa tapaa tehdä kantapää. Kyllä. Yleisöpalautetta, fanipalautetta täältä heille. Jos sattuvat katsomaan, tai kyllä mä varmaan kerron tän heille joskus kasvatustinkin. Mutta heiltä saa sieltä, heidän kunhan keritään kanavalta saa kantapää inspiraatiota. Kyllä. Mä kyllä mietittää esimerkiksi jälkijättöinen kantapää, että miten se tehtäisiin. Musta kuulostaa niin oudolta. Mä oon virkannut sukat kerran. Niin, niihin mä tein sillä lailla kantapään viimeisenä. Mut se on sit taas virkkaus, se on neulettu. Mut se voisi olla 3. kantapää. Kyllä. En mä tiedä, osaisinko tehdä sitä uudestaan, mutta... Osaisit. Ehkä. Minkä uuden tekniikan haluaisitte oppia? Onko Ainulla jokin tekniikka tai taito tai asia, jonka haluaisi oppia? Minkä tekniikan tai taidon Katarina haluaa oppia? Musta olisi hauskaa oppia virkkaamaan tollain, kun sä vaan virkkaat. Mut musta se ei tunnu mun käsille niin hyvältä kuin neulominen. Neulominen tuntuu selkeämmältä. Mutta olisi kiva kyllä osata. Varsinkin kun katsoo just jotain niinku virkkauslehtiä tai jotain niinku paitoja, mitä kaikki on tehty, niin olisi hauskaa. Ja tykkäisin oppia tekemään piirtonauhoja. Musta olisi hauskaa tehdä nauhoja. Me joskus tehtiin meidän ystävän Jennin kanssa. Hän opetti meitä tekemään lautanauhoja, mutta muistan, että mä en saanut siitä nauhaa aikaiseksi. Muistan vaan, että mä kokeilin sitä. Mutta musta tuntuu, että mä en saanut siitä semmoista kun valmista nauhaa aikaiseksi. Ja sitten mä halusin tehdä keramiikkaa. Sitä mä halusin tehdä tosi paljon. Mites sulla? Mä kyllä aina haluan kokeilla, jos on uusia tekniikoita ja keksin, että mitä mä haluaisin oppia. Nyt mä kävin viime syksynä kintsugi-kurssilla ja nyt viime viikonloppuna kenkäkurssilla, niin siinä on nyt viimeisimmät. Tuftaus ja ryijyjutut, niitä mä haluaisin opetella. Mä haluaisin opetella tuftausta ja ryijyä. Siis se on ehkä ollut. Ei virkkaus niinkään, mutta siis anteeksi mä keskeytin sut. Sori mä keskeytin sut ihan. Mutta siis tuli mieleen kursseista ja siitä, että kiinnostaisi tosi paljon ne. Ne on ollut mielessä. Mutta virkkaus ehkä tuli mieleen, kun mä näin tässä sun. Ja sitten mä muistelin sitä kesän juttuja on. Kesäpaitoja, katteluja ja sitten kaikki virkkauksia. Joo. Sä kävit siellä siis tilasit ton ryijypaketinkin silloin joskus. Mut siitä on vähän aikaa. Vuosi sitten. Niin. Ehkä. Joo. Ryijyä mä oon tehnyt, mutta tuftausta mä en oo ikinä kokeillut. Mut mulla ei ollut siihen semmoista intoa kuin sulla selvästi. Ai. Mä oon joskus ostanut semmosen muovisen tuftauskynän ja musta se oli tosi huono. Ja sit mä heitin sen pois. Mut mä haluaisin kyllä kokeilla. Onko jotain muuta? Mille kurssille sä haluaisit mennä seuraavaksi? En mä tiedä. Sitten kävit siinä veistelykurssillakin, kun oliko se päivän verran se, vai ilta vai miten se oli se, kun sä veistelit niitä puikkoja ja koukkuja? Virkkuukoukun vuolemiskurssi. Kyllä. Tää on ehkä enemmän Ainolle tää kysymys. Miten, missä ja milloin olet oppinut kaikki nämä erilaiset käsityötekniikat? Pikkuhiljaa. Hei, tuli muuten mieleen, että sä oot tehnyt niitä kala-asioitakin. Mitä kala-asioita?
Onko ne vieheitä? Joo, pilkkejä. Niin, sitä ei mainittu aikaisemmin. Oho. Niin. Niin meillä on, musta tuntuu kotona jo ollut semmonen niin kun, että mun vanhemmat on tehnyt paljon käsillä, niin semmonen kannustus siihen ja myös niin kun itselläni halu. Niin just niitä pilkkejä mä oon ollut tekemässä isän kanssa. Ja sitten mä olin lapsena käsityökerhossa, missä mä opin virkkaamaan. Ja tein paljon kaikkea muutakin, ompelua ja kudoin kangaspuilla ja kokeilin nypläystä. Ja... Lapsena jo? Joo. Wow. Mä nypläsin semmosen semmoista niinku nauhapitsiä, niin semmosen omenan muotoisen, minkä mä semmosen pienen, mä liimasin sen kirjan kanteen. Koska me tehtiin semmoista kirjansidontaa. Se oli tosi, niinku, että kokeiltiin paljon kaikkea. Joo. Ja siellä sai tehdä myös semmosia niinku, omia ideoita. Et siellä oli usein joku tämmönen ohjattu juttu, mutta sitten oli paljon myös semmosia kertoja, että sai tehdä niin kuin, mitä itse halusi. Okei, joo. Siellä kävi aika monta vuotta. Ja sitten tässä aina kun tulee vastaan mielenkiintoisia kursseja, niin käyn sellaisilla ja sitten mä oon opiskellut vaan netistä. Ja katson YouTube-videoita. Aina kun joku kiinnostaa, niin kuin vaikka kehräyksestä mä olin tosi kiinnostunut, mutta siitä ei ollut kursseja silloin, tai ainakaan sillä, että mä olisin jotenkin päässyt, tai sitten että piti ottaa oma rukki mukaan vaikka, ja mulla ei ole mahdollisuutta kuljettaa. Ja sillä lailla, niin sitten mä vaan ostin rukin ja aloin kokeilla. Joo, niinpä, joo. Ja sekin oli silleen, että eikö sun äiti oli ostanut sun rukin? Joo. Ja sit sä aloit kokeilla, että hän oli joskus niinku, olisiko tää joskus 2018 ollut jo. Ja mä muistan, että tietysti silloin mä en ollut niin käsityöskenessä mukana, mutta jotenkin voisin kuvitella, että nyt on ruvennut musta tuntuu näkyä tässä silleen, kun on neulonut 3 vuotta, niin nyt on ruvennut näkyä entistä enemmän kuin kehräystä. Mutta niinku... Se oli jo aiemmin, koska mä asuttiin silloin vielä Tampereella. Että se on ollut ennen 2018, että se on ollut joskus 2016-2017. Osaat olla kehrää. Ehkä. Okei. Mä muistan, että sulla oli eka ne puiset pienet värttinät. Joo. Joo, kyllä. Joo. Joo, niin sit mä ostin itse rukin, mutta se oli tosi huonossa kunnossa. Ja sit mä en saanut siitä niin kun sitä rullaa irti siitä lyhdystä, niin se oli aina tosi hankalaa ja siinä oli vain 1 rulla. Mut sit mun äiti osti mulle kirpputorilta niin tosi hyvän vanhan rukin, missä oli 3 rullaa ja se toimii tosi hyvin. Onko se täällä vai sun isällä? Se on täällä, se on toi mikä on. Okei. Niin sit mä laitoin sen toisen eteenpäin. Okei. Ja mulla ehkä kans just toi sama, että niin kun mun äiti on aina neulonut ja ommellut ja kyllä niin kun on ollut semmoista, että hän on just opettanut mua ja on ollut sellaista niin kun kannustusta, että on niin kun päässyt just niin kun kuvataidekerhoihin ja sitten muistan käyneeni savikerhossa ja on ollut niin kun tällaista kannustusta ja sitten silloin kun olin niinku ala-asteikäinen, niin meillä oli sitten meidän niinku, omakotitalossa, niin meillä oli semmoinen, niinku, sitä sanottiin askarteluhuoneeksi, missä oli mun niinku, äidin ommelukone ja saumuri, ja sitten siinä oli mun pöytä siinä takana, ja sitten siellä oli kaikkia mun sellaisia niinku, tarroja ja kaikkea semmoista, niinku, mitä saisit puuhastella sellaista. Mutta sitten on sillä kannustettu kyllä niinku, tekee ja kokeilee. Ja sitten nyt Ainon myötä tietysti sitten, kun Aino tekee kaikkia asioita ja sitten kun Aino on lupautunut, että hän neuvoo mua ja mentoroi mua, niin sitten on uskaltautunut kokeilemaan lisää eri asioita vielä.
eri tekniikoita ja semmoisia. Kiva tehdä yhdessä. On kiva fiilis tehdä yhdessä. Et semmoista hurahtamista yhdessäkin niin on kivaa. Kysymys Ainolle. Kun teet laajasti erilaisia käsitöitä, miten jaat käytössä olevan ajan eri tekniikoiden välillä ja onko joku tekniikka, mitä tulee tehtyä yleensä enemmän? Ihan vaan sen mukaan, mikä huvittaa. Mm. Et joskus on aikoja, että en tee jotakin. No vaikka niinku kehräyksessä mulla on ollut nyt pidempiä taukoja, mutta sitten aina välissä innostun. Ja vaihtelee. Ja sitten jotkut asiat vaatii enemmän semmoista niin kun tilaa ja levittäytymistä, niin sit niitäkin teen sillä lailla harvemmin. Totta. Toi on kyllä totta kai itselläkin. Että sit esimerkiksi joku maalaaminen, että olisi hauska. Tykkäisin maalta enemmän ja haluaisin opetella maalaamaan. Niin sitten sitä kyllä tulee tehty tosi harvoin, koska on niin vähän tilaa. Kun ei voi oikein niin kun jättää sillä lailla pöydälle, koska sitten tarvii sitä pöytää johonkin muuhun, niin kuin vaikka syömiseen. Niin. Tai joo. Vaikka meillä on kyllä tälleen niin kuin meidän työpöytä ja ruokapöytä. Ja niin, mutta silti. Silti. Kyllä. Onko sulla jotain muuta sanottavaa vai mennäänkö eteenpäin? Niin sit se, että mitä mä teen, et teenkö jotain useimmin, niin sit on tämmösiä neulominen ja virkkaaminen, jotka kulkee koko ajan, koska ne on semmosia helppoja, mitä voi tehdä ja voi keskeyttää ja voi jatkaa helposti ja kantaa mukana ja ei vie paljon tilaa. Totta. Niin. Totta. Onko jotain käsityötekniikkaa, mitä Aino ei ole vielä kokeillut? Tuftaus oli se yksi. Onko muuta? Sä et ole tehnyt mitään pajukoriasioita. En varmaan olekaan. Koska eikö se ollut jossain kohtaa vuoden käsityötekniikkaa? Se oli toi... Mikäköhän se oli? Korinpunonta ja semmonen. No semmonen. Mutta silloin mä tein tuohesta. Mä tein semmosen korin. Tuohesta, okei. Okay. Niin, mutta pajusta mä en nyt tehnyt. Okay. Tai mistään semmoista niinku risuista tai semmoisista. Okei. Okay. Mut tuohesta on. Okei, okay. Joo. Joo. Ja oliko sit sä oot tehnyt piertanauhaa, sä oot tehnyt lautanauhaa, onko jotain muita nauhajuttuja? Viitelöityä nauhaa mä en nyt tehnyt. Mikä se on? Viitelöinti. Okei. Se on semmonen... Aino ei ole viitelöinyt. En ole. Mä en tiedä, mitä tarkoittaa. Nauhatekniikka. Okei, joo. Ainolle kysymys. Teet tosi monipuolisesti erilaisia käsitöitä, mutta mikä on sun mieluisin käsityötekniikka? Tässä on tosi paljon käsityötekniikasta puhuttu, mutta neulaminen. Virkkaaminen. En mä tiedä, mikä on mieluisin. Ehkä. Tää virkkaaminen on ehkä ollut niin kuin pisimpään. Sellainen. Ja just kun se on helppo ottaa mukaan ja kaikkea, niin se on silleen kiva. Samoin kuin kyllä neulaminen. Joo, kyllä. Mulla on lempi neulaminen, vaikka siis... Tää oli sulle kysymys. Mikä neulo on teillä sellainen, mitä ajattelette, että ette koskaan neuloisi, mutta olette tehneet ja ehkä tykästyneetkin siihen? Mulla varmaan kirjoneule-asiat on ollut sellaisia, että mä ajatellut, että mä en ikinä osaisi. Tai pitsi myös, mutta kyllä mä oon ihan tykästynyt ja sit kun tykännyt lopputuloksesta, niin sit on ollut silleen, Mutta se on ehkä ollut se, että on ajatellut, että ei osaisi tehdä, eikä silleen, että en koskaan, niin en tykkää. Niin mäkin oon ajatellut, että pitsineuvolle on sellaiset ohkaiset pitsihuivit, niin ne on näyttänyt musta ihan mahdottomalta. Mut sekin on ehkä sitä, että en osais. Niin. Kyllä. Mikä on lempineuletarvikkeenne? Mä tykkään noista sun virkkuukoukosta. Niin mäkin. Oli sieltä Wool and Woolenista tommonen puinen koukku.
puinen kahva ja metallinen koukku. Niin siis, niin, juurikin niin. Ja oli tosi edullisia. Katoin nettisivulta, että 2 euroa kappale. Kyllä. Joo. Mä tykkään siitä, vaikka mä edes käytän niitä. Mutta se on niin miellyttävän näköinen ja se tuntuu kivalta, kun mä oon kannatellut sitä kädessäni. Oho. Joo. Mäkin tykkään tästä, kun tästä on helppo pitää kiinni ja mä tykkään tästä puun tunnusta. Joo. Ja sitten, että siinä on metallinen toi pää, niin sitten se luistaa hyvin. Joo. Kyllä. Joo. Hän kyllä tykkää mun kaikista neulatarvikkeista. Mä oon vähän semmonen välineurheilija. Ja vähän semmonen hamstraaja. Mutta toisaalta, just kun mä puhuin mun kaverin Sinin kanssa, kun hän oli silleen, että onko hänestä tulossa niinku vinylilevyjen hamstraaja, ja sitten mä olin silleen, että ei, kun susta on tulossa ammattikeräilijä. Niin, voiko sanoa, että on neulatarvikkeiden ammattikeräilijä? Tai ammattineuloja. No se kuulostaa liian viralliselta, mutta siis ammattikeräilijä, mä en tiedä, siis vinylilevyissä ehkä voi ollakin ammattikeräilijä, mutta en tiedä voiko puikoissa ja jossain Neulatarvikkeiden niin. ammattihamstraaja. Niin. Mä oon sekä se ammattihamstraaja, mutta en kyllä tiedä miksi se olisi ammattimaista. Ehkä se kun me vertailen jotain hintoja silleen, mistä se olisi halvimmalla näitä puikkoja. Se olisi sitten se ammattimainen osuus. Onko teillä säilynyt ensimmäisiä itse tekemiäni käsitöitä vuosien takaa? Voisiko niitä esitellä? Hyvä idea. Ja ehkä voisi. Mulla ei kyllä kauheasti taida olla. Mä mietin, että ollaanko me esitelty, tai mä oon esitellyt ehkä sitä sellaista oranssia laukkua. Mun mielestä se on ehkä Instagramissa. Voi olla. Mutta mä haluaisin tehdä semmoisen videon, jossa me istutaan ja jutellaan semmonen knit and chat. Että istutaan alas ja jutellaan ja neulotaan. Jonka teema olisi se, että miten meistä tulisi neuloja. Tai miten meistä tulisi. Miten meistä on tullut neuloja. Ja sit siinä voisi esitellä niitä. Sulla on ehkä esiteltävää. Onko teillä tylsä vastaus silleen, seuraavassa jaksossa cliffhanger. Tai jossain tulevassa jaksossa? Ei mulla hirveästi kyllä ole, mutta se on ehkä mun ensimmäinen. Niin semmonen oranssilaukku. Se oli ainakin Instagramissa, joo. Mulla ei varmaan ole mitään lapsuudaikaisia oo, että mulla olisi vaan niinku 5 vuoden takaisin. Kumman neulotte mieluummin, huivin vai villapaidan? Villapaidan? Huivin. Mikä on sellainen käsityö kautta askarteluhomma, mitä olette kokeillut, mutta se ei ollut yhtään oma juttu? En mä osaa sanoa. En mäkään. Mikä on suurin ja haastavin neuletyö, mikä on meillä ollut? Tuntuu, että kaikki. Ehkä kirjoneuleet on ehkä semmosia. Se Tuukkalan paita ensimmäisenä. Mutta se ei kyllä tuntunut silloin niin. Mä olin niin innostunut, niin se ei tuntunut silloin niin raskaalta. Mun suurin on ehkä se virkkaukset. Mä oon virkannut 2 sängynpeittoa. Crazy. Ja sit sä oot virkannut ton matonkin. Niin, mutta se on paksu maton kuteesta. No mut silti matto. Niin, matto. Mä oon tehnyt useamman maton. Muistaakseni meidän Pyynikin torilla. Siellä oli 2 mun semmoista isoa virkattua mattoa. Oliko se vaaleanpunainen toinen? Joo, ja toinen semmonen oranssinkeltainen. Missä ne nyt on? Mun isä luona. Okei. Okay. Kai. Joo. Taitaa olla. Taitaa olla. Oh. Ja sitten mä tein semmosen vihreä-valkoisen kanssa. Ja sitten semmosen sinisen, minkä mä tein äitille. No. Olet siis tehnyt paljon. Kyllä. Niistä sängynpeitoista niin sen toisen mä tein silloin lapsena siellä käsityökerrossa isoiden neliöistä. Ja sitten se toinen oli se Kalevala peitto, josta oli yhteisneulonta tässä joskus muutama vuosi sitten, varmaan yli 10 vuotta sitten, en mä muista. Siitä on aikaa. Joo. Mutta hei, mikä se sitten on se, onko se sun lapsena tekemä se, mikä on semmonen niinku yhden ihmisen mittainen se? Joo, se värikäs. Mitä? Mä en tiedä tajunnut, että se on ollut niinku sun lapsena tekemä. Mä ajattelin, että sä oot tehnyt se joskus, kun sä oot asunut Seinäjoella silleen niinku 19-vuotiaana. Sitten mä oon miettinyt, kun se oli niin silleen, että se on kapea, siis se on niinku 80 senttiseen sänkyy. Silleen tosi niinku. Ja mulla oli matala sänky, kun se oli kerrossännystä
niinku se yläosa, niin se oli laskettu alas. Tai siis sillai, niin se oli vain 30 senttiä korkea se mun sänky. Niin sit se oli tehty niinku siihen, että se ei roiku maassa saakka se peitto. Niin siksi se on semmonen pitkä ja kapea. Okei. Mä muistan, että mä oon joskus kun asuttiin Tampereella, niin mä oon makoillut silleen, että mulla on se menee just mun jalkojen myöten. Joo. Sitten mä oon miettinyt, että miten voi olla näin pieni peitto? Okei. Joo. Jos kumpikin teistä saisi neuloa enää yhden ainoan asian loppuelämänsä aikana, mikä se olisi ja miksi? Mä neulosin jotain paitaa. Niin mäkin luultavasti. Jonkun mukavan pehmeän. Tai mekon. Sellaisen pitkän paidan. Mutta ajattelin sit, kun meitä olisi tästä 2, niin sit me voitais neuloa toisillemme. Niin. Niin sitten ei olisi enää niin yksitoikkoista. Onko tämä huijaamista? Ei. Ei. Mikä teidän neulesta on sellainen, johon on vuodattanut eniten tunteita? No, mulla tulee mieleen, mikä on eniten herättänyt tunteita. Okei, tää ei ehkä ollut se kysymys. Tää oli se, mikä mulla tuli mieleen, että Petitenitin Storm Sweater, joka on siis hieno, mutta mulla on mennyt ihan tosi paljon tunteisiin, kun mä en saa sit sopivaa ja sitten ne pudotetut olkapäät ei sovi mulle. Niin mä oon ollut tosi käärmeissä siitä. Et siihen on niinku vuodatettu tunteista sillä tavalla, että se on niinku vaivannut mua. Ja se odottaa tossa. Kastelua ja viimeistelyä. Tuolla mun henkilökohtaisessa rytöläjässäni. Mites sulla? Onko sulla jotain semmosia lohtuneuleita? Et mitä sä olisit neulonut sillä lailla semmoisena ajatuksena? No huivittunut usein semmosia. Okei. Joo. Jotenkin, kun on semmosia, ei tarvi hirveästi ajatella, jos tekee vaan semmoista helppoa kolmiohuivia. Totta. Ja sit niissä voi valita jonkun ihanan langan, koska sitä ei mene niin paljon. Niin. Totta. Niin. Totta. Kyllä. Mistä inspiroidutte just nyt? Sä annat mulle aina inspiraatioa. Niinkö? Joo. Kesäneuleista. Puuvillan langasta. Virkkaamisesta. Mä saan kyllä tosi paljon inspiraatiota myös Instagramista. Ja siis Pinterestistäkin, mutta Instagramista musta on tosi inspiroivaa nähdä muiden juttuja. Että on sillä lailla, että wow. Ja mua kyllä inspiroi kevätkin. Mä tykkään, kun valo lisääntyy. Musta se on ihanaa. Ja sit mua inspiroi tosi paljon se, kun me mennään reissuun, Tarttoon. Ja siihen ei enää kauaa. Ja viikon päästä. Ja sitten totta viikon päästä. Niin. Ja sit mua inspiroi langat ja kesän jutut ja ystävät. Okei, tää on vähän ympäripyöreä juttu. Mutta tällaiset asiat inspiroi mua tosi paljon nyt. Ja värit on mietityttänyt ja tavallaan inspiroinut. Onko sulla jotain, mikä inspiroisi sua juuri nyt? Ei lisättävää. Ei lisättävää, okei. Inspiroiko suakin meidän reissu? Joo vai? Joo. Inspiroiko sua kesän suunnitelmat? Neulefestarit ja... Joo, vähän vaikka mä oon vähän vielä sillai... Haluaisin neuloa paksua villaa. Mut saa neuloa. Saa. Kyllä. Totta kai saat. Saat neuloa vaikka kesälläkin. Ei sun tarvii. Kuuma tulee, mutta... Niin. Joo. Mistä teidän oma inspiraationne, ideanne tulee? Varmaan just toi sama, mitä äsken puhuttiin tässä. Varmaan niistä. Joo. Ja sitten toisilta, että jos toinen innostuu jostakin, niin sitten se saattaa tarttua tai luoda uusia ajatuksia. Mä tiedän, miten susta, mutta jos mä innostun jostain, niin saako se sitten uusia ajatuksia siitä? Koetko se samalla tavalla? Mitä mä ehkä koen, että
vaikka mä en välttämättä tekis samoista väreistä tai täysin samanlaista, niin aina se inspiroi, kun näkee ehkä se toisen into. Mä luulen, että se voi olla sellainen, että inspiroi. Onko teillä jokin koulutus kässäilyyn? Ei oo. Olemme amatöörejä. Ei, kun mikä se sanoo. Onko se sellaista? En mä tiedä. Amatööri. Niin. Ollaan vaan. Ollaan vaan ja tehdään. Niin. Joo, kyllä. Mut sähän meinasit vähän opiskella käsityöopettajan hommia. Niin, no mä oon käynyt yhden kurssin vai 2 vai mitäköhän niitä tuli. En mä muista enää edes käsityön opettajan opintoja avoimessa yliopistossa, mutta mutta se oli enemmän nyt niinku opettaja-opintoja. Niin, joo. Mutta se oli sellainen kokeilu. Onko teillä mielessä jokin käsitöihin liittyvää suurta haavetta tai jonka haluaisitte toteuttaa? Esimerkiksi jokin projekti tai materiaalihankinta tai käsitöihin liittyvä paikka, esimerkiksi ulkomaalainen lankauppa, jossa haluaisitte käydä? Mä haluaisin vielä jonain päivänä tehdä ison ryijyn. Sen Porin Tienot-ryijyn. Joo. Siinä nyt on eniten esteenä raha, koska sen materiaalipakettikin on melko arvokas. Mitä se maksaa? Olisiko lähellä 900? Ahaa, okei. Okay. Mä voin tarkistaa. Joo. Sillä aikaa kun Aino katsoo sitä ryijyä, niin ehkä mulla olisi, että mä haluaisin päästä Kööpenhaminaan. Mä haluaisin nähdä siellä neulekahviloita ja neulelankakauppoja ja ehkä se, että haluaisi matkustaa ja haluaisi nähdä eri kauppoja. Ja sit mä haluaisin suunnitella. Musta olisi kivaa. Musta tuntuu, että tosi monet nyt suunnittelee omia malleja, mutta musta olisi tosi siistiä suunnitella oma paita. Se olisi semmoinen haave. Ja mulla on semmoinen tunne, että mä oon vielä niin jotenkin aloittelija neuloja. Mut mä näen, että se voi tapahtua jossain kohtaa elämässä. Mutta haluaisin tehdä semmoisen. Joo, löysitkö se? Kun näitä on 2 kokoa, Joo. tai en tiedä, onko useampiakin, ja useampi paikka myy mun mielestä tätä tarvikepakettia, mutta ainakin toi Taito Pirkanmaa myy tarvikepaketti ommellen 885,90 €. Kutoen olisi 521. Mitä eroa on kutoen tai ommellen? Kutoen tehdään kangaspuissa, niin sitten siinä kudotaan se pohjakangas vähän niin kuin samalla. Tai siis sillä mutta sitten siinä ommellen niin se pohjakangas tulee valmiina ja sitten se vaan ommellaan neulalla. Sillä kun mä tein ton. Okei. Joo, ja sä haluaisit tehdä se ommellen? No joo, koska ei ole kangaspuita, mutta kangaspuillakin kävisi, jos olisi sellaiset ja olisi tilaa ja... Niin. No ei välttämättä tarvitsisi olla itselläkään kangaspuita, mutta... Joo. Joo. Aika hyvä haave, mutta siis toihan on toteutettavissa niinku, siis sillä tavalla, että... Jonain päivänä. Niin, kyllä. Siis sehän on ihan niinku mahdollinen, kun vaan sit priorisoisi sen säästökohteeksi. Joo. Onko jotain tiettyä haaveneuletta? Tämä on nyt mun muotoilu tästä kysymyksestä. Että onko jotain niinku, mikä olisi se haaveneule, ohje tai idea, jokin mikä on pakko joskus tehdä, värikompu tai tekniikka. Mä haluaisin kokeilla sitä mosaikkineuletta. Joko sitä Strömsön graafinen huivi, minkä sain sulta niinku joululahjaksi ohjeen. Ja se on siis ilmaisohje Ylellä. Ja tai sitten se Amy Christophersin Pressed Flower, sekin on mosaikkineule. Eikö ne ole samalla tavalla tehty? On. Joo. Onko sulla jotain semmoista haavetta? En mä osaa sanoa tähänkään mitään. Mekko! Niin, no jonkun mekon mä haluaisin tehdä. Kyllä. Ja mä haluan ehkä joskus kokeilla ommella hametta. Mut se on vähän nyt silleen pitkissä puissa. Onko? Joo. Kyllä. Eikö sä oo ommellut hametta?
No mä oon ommellut yläasteella sen. Muistaaks mä käytin sitä vielä silloin, kun se mahtui mulle semmonen musta, missä oli valkoisia palloja. Niin se mahtui vielä mulle yliopistoaikoina. Muistatko sä sen oikeesti? Muistan. Joo, sen mä tein yläasteella. Muistan, sä käytit silloin paljon. Niin käytinkin, joo. Mut mä en tiedä, mä oon varmaan luopunut siitä, kun se ei enää mahtunut. Joo, ja se oli aika kulunut. Oliko se kulunut? Oli. Semmonen haalistunut se kangas. Joo, en mä muista enää. Mut siis siitä kun mä oon ollut yläasteella, niin se on ollut 2008-2009. Et sit aikaakin, et... Kyllä. Katsotteko paljon Neole-podcasteja? Onko antaa jotain vinkkejä kanavista, mistä itse erityisesti tykkäätte? Jonkun verran katsomme. Katarina katsoo ehkä enemmän. Mä katon paljon kaikkia. Siis tosi monia. Että mä oon tilannut varmaan kaikki. Kaikki mitä mä oon vaan löytänyt, niin on tilannut. Ja tykkään kyllä katsoa. Onko sulla jotain, mitä sä haluaisit suositella kanavia? En mä saa sanoa mitään erityisesti. Mutta suositellaan meidän kavereita. Joo. Eli siis Annin. Annilla on kohta, ehkä nyt jo on 1000 tilaajaa täynnä, kuulkaas, mutta menkää ihmeessä seuraamaan Annia, ajatuksia Anni, ihanaa värikästä, raikasta menoa ja hän kuvaa vlogia ja esittelee hänen neuletakkeja ja tekee myös lapsilleen neuleita ja on semmonen kiva värikäs kanava. Ja sitten Siirin silmukat. Hänellä on ihanaa tunnelmallista. Hän tekee mun mielestä ehkä vähän harvemmin, mutta tekee pidempiä videoita. Viimeiskin taisi olla melkein 1,5 tuntia. Sitten oli ihanaa, kun tiesi, että mä saan katsoa sitä Siirin videoa. Tai siis totta kai niin kuin jokaisen... Mutta tietääkö sen tunteen? Mä yritän tässä sanoa sitä, että kun tiedät, että on semmoinen pitkä, niin okei, mitä mä selitän? Teekö mä aloittaa alusta? Ei. Mut siis on paljon katsottavaa. Niin, se on silleen... Saa nauttia sitä kauan. Kyllä, juuri. Tätä mä yritin sanoa. Joo, kyllä. Kiitos. Niin sitten kun sitä tulee se Siirillä video, niin sitten on aina, että jes, no niin, nyt sitten, kyllä. Hänellä on tunnelmallista, hän kuvaa, kun hän on vaikka ulkona tai... musta oli ihana, kun hän oli kuvannut semmoisesta, mikä se paikka oli? Siis oli semmoinen niinku... Oliko niinku rantamökki tai saunamökki tai missä hän oli kuvannut ja sekin oli ihanan tunnelmallista ja hänellä on maanläheiset värit ja tosi kaunis tyyli, että on semmoiset omat tyylit, niin kuin Annilla on semmoista värikästä ja raikasta ja ihania käsinvärjättyjä lankoja, Siirilläkin on käsinvärjättyjä lankoja ja sitten meidän uusin ystävä Veera, Kaunis Vera nimimerkillä löytyy täältä ja hänellä on myös niin kuin, tosi kiva oma tyyli ja sitten se, että hän kuvaa myös semmosia pieniä vlogipätkiä ja yhdistelee niitä ja hänellä on tosi sillain niin kuin, no, en mä tiedä. Ylistyssanoja nyt vaan, mutta siis nämä on niin kuin ne, mitä mä aina ensimmäisenä katson, että kun heiltä tulee, niin nämä meidän ystävien videot, niin se on aina tosi suuri ilo. Kyllä. Käykää seuraamassa heitä kaikkia, kuulkaas. Niin he ovat meidän läheisimmät ystävät ja ne on varmaan ne, mitä me säkin katsot aina niin kuin ensimmäisenä. Joo. Ja sitten katsotaan myös muita paljon. Että. Onko teillä mitään käsitöihin liittymättömiä harrastuksia? Ai, mitä se on? Mitä se on? Onko elämää käsitöiden ulkopuolella? Ei. Oh. Sä pyöräilet ja käyt uimassa. Niin, mutta pyöräily on tapa liikkua paikasta toiseen. Aha, että sä et määrittele sitä harrastukseksi. Niin, en mä ajattele. Mä tykkään tosi paljon pyöräilystä. Mutta en mä tiedä, onko se mun harrastus. Enkä mä käynyt uimaskaan nyt pitkään aikaa, mutta mä tykkään tosi paljon uimisestakin. Ja mä odotan, kun maa-uimala aukeaa. Kyllä. Pian. Reilu kuukausi. Kyllä. Se on kyllä ihana. Siellä me käydään yhdessä maa-uimalassa uimassa. Sulla on nokkekoti, sitten postikortteilua.
Sä kuuntelet kirjoja, mä luen kirjoja. Ja kuuntelen kyllä myös, mutta siis kirjoja. Kirjoja. Mulla on innostus rullaluisteluun, mutta se on vähän ollut tauolla. Ja tykkään maalata ja piirtää. Ja säkin tykkäät maalata ja piirtää. Tehdään luonnoskirjojuttuja, kollaaseja. Mikä on teidän yhteinen harrastuksenne, jos ei oteta käsityötä huomioon? Jos ei ole, niin mikä se voisi olla? Me ollaan käyty kirppareilla. Voiko sitä sanoa harrastukset kiertää kirppareilla? Ehkä ainakin joskus. Niin. Me ehtiin sitä vielä enemmän. Niin, just ollaan kierty kahviloissa ja tykätty semmosesta. Käyty kahviloissa piirtämässä. Kyllä. Ja... Onko jotain muuta, mitä me oltais tehty? Postikortteja lukija on ollut. Mulla se on vähän jäänyt, koska postimaksut nousee, niistä on tylsää. Kirjeenvaihtojutut. Harrastatteko viherkasveja tai muuta kasvattamista tai viljelyä? Minä en, mutta saan nauttia, kun Aino tykkää viherkasveista. Meillä on mun mielestä aika moniakin kasveja täällä kotona. Mä en sitäkään sillä tavalla ajattele harrastuksena, mutta niistäkin mä tykkään. Kyllä. Kun en mä oo niin aktiivinen niiden kanssa, että mä seuraisin erityisesti viherkasvisomea tai seuraisin jotain uutuuksia tai hankkisin mitään kauhean erikoisia kasveja. Mutta ehkä se tarvii, että voihan vaan olla silleen, että meillä on kasveja ja sä hoidat niitä. Kyllä. Niin, joo. Kyllä. Ja akvaarioita, niitäkin voisi sanoa harrastukseksi. Niin, totta. Tässä meidän takana siellä ei ole mitään muuta kuin kasveja ja sitten tuolla on miljoonakaloja. Se me varmaan kerrottiin aikaisemminkin. Joo. Ja sit sä oot harrastanut semmoista niinku kaupunkiviljelyä. Joo, meillä on tuossa pihalla semmoiset laatikot, viljelylaatikot. Niin ne on taloyhtiön yhteinen, että siinä oli meitä useampia. Mutta mä oon ollut vähän laiska siinäkin viime vuosina. Joo. Kyllä. Semmosia. Ottaisitteko mieluummin kissan vai koiran lemmikiksi? Kissan. Koiran. Mut sitten on fretti, joka on välimuoto. Meillä on ollut frettejä. Fretit on siis hillereitä. Siis näyttää ihan hillereiltä, mitä niin on kesyhillereitä. Mitä on luonnossakin. Ja, mut nyt meillä ei ole kyllä ollut pariin vuoteen tässä. Kyllä. Pidättekö ruoanlaitosta ja mikä on lempiruokanne? Mikä on yhteinen lempiruokanne? Mä vihaan ruoanlaittoa. Mun kai täytyy pitää, kun mä teen sitä työkseni. No kyllä mä siitä ihan tykkään. En mä... Niin, sä oot kokki ja leipuri ammatiltas. Niin, kyllä mä sit tykkään, varsinkin, että jos on sellainen niin kun aikaa tehdä hyvin ja on syöjiä ja sillä tavalla. Enemmän mä tykkään vielä kuin leipomisesta. No joo, mutta siirrytään seuraavaan kysymykseen. Lempiruoka. Mä tykkään tosta soijarouhen makaronilaatikosta tosi paljon. Siis se on tosi basic. Siis mulla ei ole mitään fancy, mitään avokado, limepasta, raamen, nuudeli. Vaan soijarouhetta ja makaronia. Joo. Me ollaan kalakasvissyöjiä, niin sillä tavalla. Tykkään myös lohesta tosi paljon, semmonen uunilohi ja perunamuussi. Mä oon tämmönen yksinkertainen ihminen näitten kanssa. Kun aina taas tykkää kokeilla kaikkea tosi fancy. Niin kuin esimerkiksi kun me laitettiin Instagramiin se tofu nuudelikeitto. Niin siellä on semmonen suuntaan antava resepti Ainon tofu nuudelikeitolle. Sä tykkäät testailla kaikkia mausteita ja mä oon taas sit silleen, että ei saa olla liian mausteista ja liian erikoista. Suolaa ja pippuria. Niin. Niin. Mikä sun lempiruoka on? Mä tykkään salaateista. Ainolla on nyt salaattivillitys. Niin, se on kyllä ollut jo vuosia.
Niin, mutta nyt on taas ollut semmonen niinku kova salaatti-innostus. Niin on. Kovaa. Lapsena mä inhosin salaatteja ja kaikkia tuoreita vihanneksia. Niin, ajatella. Niin, ja nyt mä en muuta söiskään. Niin. Sä tykkäät yhdistellä kaikkia erilaisia asioita. Joo. Mikä on sun lempisalaatti? Mitä siihen tulisi? Se vaihtelee. Kesällä mä teen aina sellaista, mihin tulee rukolaa ja mansikoita ja Oi vitsi. tofua tai jotain juustoa ja jotain sellaista. Joo. Sitten tykkään kyllä papuista. Katarina inhoa papuja. Anteeksi vain. Ei sun tarvitse anteeksi vain. No, hyvä, että sinä tiedät, mistä sinä pidät ja minä tiedän, mistä minä en pidä. Ja kikherneissä sellaiset paahdetut kikherneet on tosi hyviä. Nam nam nam. Tulee nälkä. Mitkä on teidän lemppariherkut? Patserina ja Kinder Bueno. Eikö se ole? Sun. Ai jaa. Eikö se ole sunkin? No, Fatserinasta mä tykkään. Joo. Mikä on sun lempiherkku? Teetä ja jotain, mikä olisi semmonen ultimaattinen lempi. Kaarrimummapulla. Joo. Joo. No se ei taas on mun niin semmonen. Eikö? Ei. Ei. No. Sellaiset. Sellaiset. Mikä on teidän molempien lempiasuste tai lempivaate? Mä tykkään huiveista. Mäkin kyllä tykkään huiveista, mutta vähän jäänyt käyttöön viime aikoina. En tiedä oikein miksi. Joo. Mutta mä tykkään, siis ehkä silleen lempiasuste on semmoset niinku vyötärölle tulevat hameet. Et se on niinku sillä tavalla lempiasia, että siihen voi yhdistää mitä tahansa. Ja varmaan sit itse tehdyt neuleet on semmoinen lempiasia tietysti aina. Että kun on nähnyt vaivaa ja tehnyt jotain kivaa, niin sit on aina silleen jää. Viimeinen kysymys. Joo. Jos sinulla olisi tunnuskappale, joka soisi aina kun astut huoneeseen, mikä se olisi? Ei olisi. Eikö? Ei. Se olisi joku, sulla olisi semmonen pillipiipari juttu. Ai olis. Joo! Sulla olisi semmonen pikkunen pilli sille. Eikö se olisikin? Varmaan. Ja mulla voisi olla se okei, mä en oo kattonut Star Warsia, mutta se Darth Vader. En mä tiedä miksi se olisi, mutta mikä mulla tuli mieleen. Joo. Kiitos kysymyksistä. Ja jos jotain lisäkysymyksiä näistä vastauksista tuli, niin saa jättää alle. Ja kertokaa teidän kuulumisia, koska kiinnostaa kuulla, että millä fiiliksellä olette nyt, kun toukokuu lähenee, kesä lähenee. Ihanaa. Onko teillä suunnitelmissa jotain, niin kuin, että minne menette kesällä johonkin neuletapahtumiin tai ootteko te menossa johonkin matkoille? Että teette ekskursioita johonkin Suomen sisällä, että käyttekö jossain lankakaupoissa tai muuta? Kiinnostaa kuulla. Ja mitäs muuta? Oliko tässä kaikki? Oli. Kiitos seurasta. Kiitos seurasta. Ja kiitos seurasta. Mä sanoin kiitos seurasta ensin sulle. Ai sanoit. Joo. Mut kiitos seurasta teille. Ja nähdään taas ensi videolla. Me mennään syömään makaronilaatikkoa. Moikka!